Moikka! Onpa hieno juttu, että oot löytänyt meidän kanavalle Rakas raskas erityisherkkyys. Mun nimi on Sirpa. Oon tämmönen vähän reilu 50 sairaanhoitaja, myöskin terapeutti, 5 lapsen äiti ja vaimo, myöskin mummi tässä vaiheessa elämää. Näissä jaksoissa me kerrotaan aika lailla omakohtaisia kokemuksia tästä piirteestä ja tietenkin jonkin verran sitten ammattimme puolesta sivutaan näitä asioita. Ihana, että olet mukana matkassa ja tässä ekassa jaksossa me vähän sitten puhutaan yleisellä tasolla siitä, että millaisia erityisherkkiä me olemme. Tässä tosiaan esittäydymme. Hanna, mä heitän pallon sulle. Kerrotko vielä myös, mistä tämä meidän idea sai alkuunsa, että aletaan tehdä yhdessä tätä podcastia? Joo, mä oon tosiaan Hanna, 40, äiti ja vaimo ja entinen terveydenhoitaja ja nykyinen hyvinvointialan yrittäjä. Taidettiin tuossa pari vuotta sitten tavata, kun tulit mulle asiakkaaksi ja huomattiin aika nopeasti, että meitä yhdistää tämmöinen yhteinen piirre, erityisherkkyys, mikä on sitten meidän elämiä ajanut monenlaiseen suuntaan. Ja huomattiin sitten, että me voitaisiin tällä tehdä myös jotain hyödyllistä tällä meidän piirteellä. Ja päädyttiin sitten siihen, että lähdetään puhumaan muillekin siitä, että minkälaista erityisherkkyyden kanssa on nykymaailmassa elää. Mites Sirpa, ootko sä aina tiennyt olevasi jotenkin erityinen tai koska sä oot huomannut, että sä mahdollisesti oot erityisherkkä? No mä oon varmaan aika pitkään tiennyt, että mä oon vähän erityinen tai erilainen. Oon huomannut joissain asioissa ja oon tosiaan tuolla psykiatriallakin ollut monta vuotta ja en ole sieltä löytänyt itselleni diagnoosia. Mutta ei tästä ole kauhean montaa vuotta, kun vasta valkeni sitten jotenkin somen kautta ja luettuani jotain artikkeleita ja sitten lopulta kun mä tein sen testin, niin vasta siinä vaiheessa oikeastaan valkeni, että tällä piirteellä selittyy nämä mun asiat. Siihen liittyy niin monta asiaa tähän erityisherkkyyteen, että tämä on ihan tosi mielenkiintoista ja mun mielestä ihan tärkeätäkin avata tätä asiaa ja jakaa tässä muillekin. Koska mä luulen, että kaikki muutkaan ei tiedä välttämättä olevansa erityisherkkiä. Ja vaikka tietäisikin, niin siihenkin ehkä tarvii semmoista vahvistusta ja sitten vähän tukea, että miten sen piirteen kanssa elää. Mites sulla, Hanna, koska sä oot tiennyt tämmöisestä piirteestä omalla kohdallasi? No mä oon jo lapsena huomannut, että mä oon jollain tavalla hermostollisesti vähän epätyypillinen. Ja mulla on semmoinen varhainen muistikuva 80-luvun lopulta, kun on Pikkukakkosta katsottu ja siihen aikaan oli tämmöinen Nalle Luppakorva Pikkukakkosessa. Ja mä ihmettelin silloin lapsena, että minkä takia mua niin kauheasti itkettää se Nalle Luppakorva. Että se jollain tavalla niin kuin liikutti mua sillä tavalla, miten lapset ei tyypillisesti ehkä liikutu asioista. Ja se oli mulle niin vaikea asia, että mä jouduin aina sitten poistuun tilanteesta jo heti, kun se Nalle Luppakorva alkoi. Että mä tunnistin itsessäni sen, että se menee mulla tosi syvälle. Ja toinen oli silloin 80-luvulla tuli samaisessa Pikkukakkosessa oli tämmöinen animaation lopussa, kun varokaa heikkoja jäitä. Ja se oli mulla semmoinen, mikä jäi mulla siis ihan uniinkin ja mä jotenkin jännitin sitä kauheasti. Ja ne on oikeastaan semmoisia ensimmäisiä muistikuvia, kun mä oon huomannut, että mä oon ollut normaalia herkempi lapsi. Mutta sitten varsinaisesti vasta tuossa avioeron jälkeen noin 7 vuotta sitten alkoi semmoinen vahvempi itsetutkiskelun aika, jolloin kävin paljon asioita itteni kanssa läpi ja vähän yritin selvittää sitä, että kuka mä oikein oon ja minkälaisista palikoista mut on rakennettu. Ja kestää silloin vasta löysin sitten tämän termin erityisherkkyys. Että siihen asti oikeastaan mun elämä oli ollut itseni kanssa sitä, että mä olin vaan ajatellut olevani vähän hankala ja vaikea ihminen. Että se on ehkä just semmoinen, mitä erityisherkistä monesti puhutaan, että me ollaan aika vaikeita ja
haastavia ihmisiä. Ja oli tosi ihanaa löytää joku selitys sille, että en mä välttämättä olekaan ihan niin hankala ihmisenä, vaan mulla on vaan ehkä semmoisia vähän epätyypillisiä, hermostollisia piirteitä. Toi on kyllä aika symppistä toi, mitä sä kerroit noista lastenohjelmista, että sä oot jo silloin huomannut, että sulla on tuommoista herkkyyttä ja tavallaan semmoinen aistiherkkyys ja itku. Semmoinen herkistyminenhän liittyy tähän piirteeseen myöskin, mutta me ollaan myös puhuttu sitä siellä sun vastaanotolla, kun olen ollut ripsihuollossa, että kun me ollaan kuitenkin erityisherkkinä niin kuin erilaisia. Että itsellä on sillain, mä oon ehkä ollut semmoinen, mä oon peittänyt sitä piirrettä tosi paljon ja koittanut selviytyä ja tavallaan niin kuin puhuttiin siitä joskus sun kanssa, että kun sä oot introvertti ja mä oon ekstrovertti. Eli se varmaan tämä erityisherkkyyskin sitten, kun tämähän on aina niin erilaista riippuen henkilöstä, kaikista muistakin piirteistä, niin se, että kiinnostaisi kysyä tässä nyt sitä heti perään, että kun sulla on ollut tämä tämmöinen niin kuin liikuttuneisuus herkästi, niin miten sitten ihmissuhteissa, miten tämä sulla vaikuttaa niin kuin ihmissuhteisiin ihan niin kuin, kun sä oot käynyt niitä kouluja ja sitten on parisuhteet ja on suhteita kaikkiin ihmisiin, niin tuleeko siinä semmoista, niin kuin, että herkistyy helposti ja miten se niissä näkyy? No mä oon ollut aina tosi itkuherkkä, mutta oikeastaan se itkuherkkyys on ollut ehkä ennemmin just nimenomaan semmoista liikuttumista. Että mä en surusta itke kovin herkästi, vaan se on enemmän semmoinen jonkinlainen poikkeuksellinen tunnereaktio vaan ehkä vähän epätyypillisiinkin asioihin. Ja mähän esimerkiksi vaikka urheilulähetyksiä katsoessa mähän itken aina, kun joku voittaa. Tai on mikä tahansa, vaikka joku vaikuttava tanssiesitys tai joku laulaa hienosti tai muuta, niin mä niin kuin herkistyn itkuun asti aina. Että se on tosiaan semmoinen tyypillinen. Ja se on tietysti, kyllähän se ihmissuhteisiin vaikuttaa aina. Että on ollut sellaisia ihmissuhteita, missä se on ollut aika lailla voi sanoa, että mahdottomuus. Että kyllä silloin, jos on kovan ihmisen kanssa tekemisissä, niin se ristiriita on liian kova, että pystyisi tulla sillain, niin kuin voi sanoa, että arkielämässä toimeen. Tietysti meillä erityisherkillä on se toisenlainen identiteetti myös, ja mehän pystytään se muuri siihen päälle laittamaan ja pystytään esittämään, että mikään ei tunnu miltään. Mutta siinä tapauksessa sitten, kun sitä arkea esimerkiksi elää ja oikeasti on oma itsensä ja se on täysin niin kuin autenttista se oma tunne-elämä, niin kyllä silloin niitä haasteita tietysti tulee. Ja tämä on semmoinen, mitä tietysti parisuhteissa täytyy niin kuin ottaa huomioon. Mutta jutellaan tästä varmaan jossain vaiheessa vielä tarkemminkin sitten, että miten tämä parisuhteissa sitten toimii silloin, kun toinen on erityisherkkä ja toinen taas ei ole. Että millä tavalla se arki sitten mahdollistuu ja minkälaisia haasteita se siihen elämään tuo. Toi oli kyllä tosi hyvä pointti toi, mitä sanoit, tai toi kuoren rakentaminen, että itse ainakin tunnistaa tällainen jälkikäteen, kuinka on koittanut peittää sitä ja vasta sitten, kun on itselle tullut ikää ja tavallaan ei enää jaksa olla mitään muuta kuin mitä on, niin sitten tulee se oma persoona sieltä paremmin läpitte ja ehkä just kyse onkin siitä, ei ole siitä kyse, että me oltaisiin vääränlaisia, vaan siitä, että miten me sitten selvitään tämän itse meidän ominaisuuden kanssa ja miten se niin kuin helpottaa, että toisetkin sitten, ketkä on siinä lähellä, niin tietää siitä, ja myöskin, että me ymmärrämme sitten toisenlaisia ihmisiä, että siitähän tässä on kysymys kaikessa pohjimmiltaan. Miten sä sitten koet, että mitä sulla on semmoisia tavallaan haastavimpia piirteitä erityisherkkyydestä, mitkä sulla niin kuin eniten elämässä aiheuttaa semmoista taiteilua ja että minkä kanssa joutuu sitten vähän harjoitteleenkin elämistä? No joo, mulla on kyllä varmasti se, että koska mä oon tämmöinen ekstrovertti ja mä tykkään hirveästi sosiaalisista tilanteista ja ihmisistä ja nautin
tekemisestä ja on hirveän aktiivinen, niin se omien rajojen laittaminen on kyllä ihan valtavan suuri haaste edelleen. Että mä niin kuin haluaisin tehdä enemmän kuin mihin pystyn. Ja sitten kun mä kuormitun niissä sosiaalisissa tilanteissa, että muahan ei näe yleensä ihmiset sellaisena, mikä mä oon sitten kotona, kun mä oon ihan väsynyt. Perhehän sen sitten näkee. Mutta just se omien rajojen laittaminen ja se, miten paljon mä kuormitun, niin kun jos on hirveästi ärsykkeitä. Ja esimerkiksi sairaanhoitajan työ, mitä viimeksi tein osastolla, niin se on niin täynnä ärsykkeitä, että musta tapahtuu sitten sellaista, että mä alan käydä niin kuin ylikierroksilla, koska mä yritän niin kuin selviytyä ja sitten kun pysähtyy, niin huomaa, että kuinka uupunut sitä on. Joo, toi kuormittuminen on ehdottomasti varmaan meillä se semmoinen kaikista niin kuin elämää niin sanotusti rajoittavin piirre. Että mä sitten taas introverttina kuormitun vielä jossain määrin enemmän, koska se sosiaalinen kuorma on sitten vielä niin kuin kovempaa. Mutta mä ajattelisin itselläni, että semmoinen niin sanotusti yleinen kuormittuminen vähän kaikkeen on se kaikista määrittävin asia omalla kohdalla, koska mä väsyn hirveän herkästi. Tarkoittaa sitä, että mä esimerkiksi työelämässä kuormitun todennäköisesti niin kuin poikkeavan paljon. Että mä oon ehdottomasti suorittajaluonne ja sitten samalla lailla kun sä vahingossa haalit niitä ihmissuhteita liikaa ympärille ja liikaa tekemistä, niin mulla on sitten taas ehkä työelämässä se, että mä laitan itseäni sellaisiin tilanteisiin, mihin mä en hermostoltani sovi. Ja sen takia mä sitten ajan itseäni piippuun monessakin tilanteessa. Mutta ehkä siihen väsymiseen lisäksi vielä, että unen tarvehan meillä on tosi kova. Ja se on semmoinen, että me varmasti kaikki erityisherkät siedetään hirveän huonosti väsymistä. Ja sitten kun sitä väsymistä tulee vähän kaikesta, ei pelkästään niistä ihmissuhteista ja töistä, vaan ihan kaikesta välillä siitä ihan arjessa selviytymisestä saattaa kuormittua liikaa. Kyllä, toi on kyllä ihan totta. Ja siis se on ihmeellistä, että mäkin olen nyt 53-vuotias ja vieläkin mä joudun opettelemaan sitä, että mitä mä jaksan. Ja sitten toisaalta kun asioita on paljon, kun on iso perhe, on työasiat ja on läheisiä muitakin, kestä haluaa huolehtia ja ystävyyssuhteita, niin se on tosi niin kuin ristiriitasta se elämä myöskin erityisherkkänä. Ja sitten se ehkä piirteenä on sellainen, kun jotenkin tämä on niin kuin tämä yhteiskunta semmoinen, että hienoa olla vahva ja pärjätä ja mennä vaikka läpi harmaan kiveen, niin erityisherkkänä se on tosi haastavaa, koska sen jälkeen, jos menee läpi sieltä harmaasta kivestä ja tekee ne kaikki, niin se on 100% varmaa, että sen jälkeen tulee sitten joku pysähtyminen ja uupuminen siinä. Vai mitä ajattelet? Joo, kyllä se on ikävä kyllä moneen kertaan tässä elämässä jo tullut se seinä vastaan. Et mä oon 2 työuupumusta käynyt läpi. Mä oon kuitenkin vasta 40. Mulla on työuraa vielä 25 vuotta suunnilleen edessä. Että kyllä nykyelämän työelämä on meille niin kuin liian vaativaa. Et se on yksi syy tietysti, että minkä takia mä nykyään toimin yrittäjänä. Että mä pystyn itse määrittelemään sen, että koska mä teen töitä, kuinka paljon mä teen töitä. Ja mulla ei ole enää sitä sellaista tietynlaista apinaa siellä selässä roikkumassa, vaan mä pystyn päättämään itse niistä asioista. Niin ja onko sulla semmoinen, kun itsellä on ainakin, että mä oon hirveän niin kuin huono herää aamulla, että ne unet, se, että jos joutuu herää vaikka 5:45 kellosoittoon, niin se on aika rankka juttu. Että tavallaan ehkä yrittäjyydessä on sekin, että sä voit niin kuin antaa sun kehon enemmän, mennä kehon rytmiin, tehdä sen sun aikataulun. Mun mielestä se liittyy myös siihen erityisherkkyyteen. Joo, ihan ehdottomasti. Nyt kun mä oon muutaman vuoden ollut yrittäjänä, niin mun on tosi vaikea nykyään enää ymmärtää sitä, että miten mä oon voinut mennä aikanaan 7
töihin. Mulla on samalla lailla aamut vaikeita. Mä oon niin kuin aika aamuuninen, vaikkakin oon huonouninen kaikkinensa, mutta jotenkin siellä aamussa erityisesti, niin sen päivän täytyisi, tai aamun täytyisi niin kuin jatkua vähän pidemmälle. Ja se on itse asiassa muuten mun yksi semmoinen merkittävimpiä piirteitä on just se, että ne hitaat aamut on mulle äärettömän tärkeitä. Ja mä inhoon sitä, että mun täytyy lähteä kiireellä aamulla johonkin. Että kyllä se aamu vaatii aina sen vähintään 2 tuntia aikaa ennen kuin mä voin lähteä mihinkään. Että se semmoinen tietynlainen käynnistysprosessi siinä aamussa on aika pitkä. Ja tuossa kun mitä me ollaan juteltu, kun me ollaan vähän erityyppisiä erityisherkkiä, eli kun sä oot introvertti ja mä oon tämmöinen ekstrovertti, niin huomaan, että kuinka paljon mä voisin oppia sinulta niin kuin sitä, tai kuinka vähän mä oon oppinut itse tähän vaiheeseen sitä, että olisin kuunnellut sitä omaa erityispiirrettäni, koska mä oon tämmöinen teen nopeita päätöksiä, lupaudun helposti ja lähden nopeasti liikkeelle, niin nehän kaikki tekee sen, että sit mä kuormitun ja käyn ylikierroksilla. Et nyt kun mä oon pysähtynyt, niin nyt huomaa, että kierrokset tasaantuu ja tavallaan se semmoinen ihana semmoinen läsnäolemisen taito ja sitten se semmoinen luovuuskin, niin se pääsee sitten esiin, että semmoisessa kauheassa tahdissa nyt kukaan ihminen ei ole erityisen luova, mutta mua kiinnostaisi tietää, ei olla tästä puhuttu aikaisemmin yhdessä, mutta kiinnostaisi tietää, että onko sulla jotain taiteellisia lahjoja tai onko sinulla jotain semmoista piirrettä, mikä yleensä, niin kuin mä ajattelen, että taiteilijat yleensä varmaan on aika erityisherkkiä, niin onko sulla jotain tämmöistä taiteellista piirrettä? Joo, toi on muuten totta. Mä mietin äsken ihan samaa, että mä tunnen monta taiteilijaa, ketkä on erityisherkkiä ja he on nimenomaan valinnut sen omanlaisensa tien pois sieltä virka-ajasta ja pois ikään kuin muiden käskyn alta. Mutta joo, on tosiaan, mielestäni on luova ihminen. Mä oon sekä musikaalisesti luova, että sitten myöskin mä tykkään paljon kirjoittaa, mä tykkään maalata ja teen kaikkea sen tyyppistä. Ja ne on mulle sellaisia pysähtymisen keinoja ja semmoisia hermoston rauhoittamiskeinoja, kun mä esimerkiksi vaikka laitan puhelimen pois päältä ja mä laitan jonkun meditatiivisen musiikin soimaan ja rupean maalaan, niin ne on yksi ja niin kuin tärkeimpiä semmoisia rauhoittumiskeinoja. Ajatella, kuinka tärkeää tämmöinenkin asia on niin kuin tiedostaa ja itse asiassa tulee vaan vahvistuminen siitä, että tästä asiasta on hyvä puhua, koska meillä on yhteiskunnassa paljon taiteellisia ihmisiä ja semmoisiakin ihmisiä, jotka ei kykene ihan täyteen työaikaan, että kuormittuu niin kuin 8 tunnissa ihan valtavasti. Ja meidän yhteiskunta on vähän semmoinen, tästäkin nyt enemmän voidaan puhua sitten myöhemmin, mutta sen verran vaan taiteilijoihin liittyen, että jos me itse niin kuin ajatellaan, että me mennään johonkin, nytkin kävin katsoa Myrskyluodon Maijaa, kuinka ihana elämys se oli ja siellä on, jos meillä ei olisi taiteilijoita, niin meiltä jäisi tämmöiset luovat elämykset pois kaikilta. Jotenkin tämä on tärkeää pitää esillä erityisherkkien ja taiteellisten ihmisten ääntä myöskin, koska muutenhan se luovuus kuolee ja näin. Olipa hieno kuulla, että säkin tosiaan teet ja maalaat ja näin, että siitä varmasti saa sitä voimavaraa ja hyvin paljon huomaa nykyään, että on semmoista suuntausta, että ihmiset hakeutuu vaikka maalle ja johonkin hiljaisuuteen ja tykkää, niin kuin toi korona-aika sai sen esiin, että mennään patikoimaan ja huomataan, kuinka hyvää se tekee, kun on pois siitä hälystä ja rytmistä. Että tavallaan onko kukaan ihminen luotu ihan niin valtavaan koneiston rattaaseen lopulta, että tavallaan onhan nyt ihminen ylipäätään tietyllä tapaa herkkä, mutta sitten tässä on eri variaatioita. Ja mitä me ollaan sunkin kanssa puhuttu, että kuinka erilaisia erityisherkkiä voi olla ja kuinka sen niin kuin voi lapsesta jo nähdä ja sitten hiukan eri asioissa niin kuin ne voi ilmetä, mutta yksi jännä juttu, mikä huomaa mun mielestä lapsessa jo, mikä ollaan puhuttu siitä sun kanssa, että jos on vaatteet kun on päällä, niin jos siinä on ne merkit, ne yleensä haluaa leikata pois, että jos ne hankaa tai ei halua, että on kenkä ihan tosta vaan
silloin sukat rytyssä, vaan täytyy olla siististi vaatteet päällä. Että tämmöinen niin kuin ihan kosketuksellinen elementti tässä erityisherkkyydessä on, eikö vaan? Joo, se on kyllä ihan ehdottomasti totta. Lapsilla ehkä korostuu juurikin nämä tämmöiset paidan hihat ja sukkien rutut ja muut, mutta ne on yllättävän tärkeitä vielä näin niin kuin aikuisenakin. Itsellä esimerkiksi en voi laittaa jotain tiukkaa nahkatakkia esimerkiksi päälle tai muuta, että mä rupean heti ahistaan, saatika mä laittaisin jotain moottoripyöräkypärää päähäni tai muunlaista, että kyllä niitä tosiaan on edelleenkin, mistä on vaikea sitten päästä eroon. Ja onko niistä toisaalta mitään tarvetta päästäkään eroon sen, kun vaan pärjää sitten niiden omien juttujensa kanssa. Mutta tosiaan lapsesta voi hyvin paljon jo kanssa huomata sitä erityispiirrettä, että omasta lapsestani olen huomannut oikeastaan jo heti vauvaiässä, että hän on hermostollisesti ehkä hiukan epätyypillinen. Ja sitten sen oman itsetutkiskeluni myötä, jolloin tämän oman diagnoosinikin tein, niin silloin opin kyllä ymmärtämään aika paljon paremmin lastanikin, että minkä takia hän käyttäytyy tietyllä lailla ja minkä takia sillä todellakin on kovin paljon väliä sillä paidan hihalla. Mulle tuli muuten tässä nyt mieleen, että pitäisikö meidän jakaa tässä kuulijalle vinkki, eli jos susta nyt tuntuu siellä, joka kuuntelet, että onkohan sullakin tämmöistä erityisherkkyyttä, niin tämmöinen kuin Evermind, eli evermind.fi sivustolla, niin voi tehdä tämmöisen erityisherkkätestin. Siis tämän sivuston mukaan noin 20% ihmisistä on erityisherkkiä, niin tässä mulla ainakin ropisi kunnon pisteet, ja tässä selittyy moni asia. Täällä on esimerkiksi semmoinen kysymys, kuin että häiritseekö kirkkaat valot, ja töissä joskus kahvihuoneessa, kun haluaa, että siinä on vähän hämärää, ja varsinkin kun on aamuaika, ottaa siellä kahvia, ja sitten jos joku tulee ja räppää valot ihan täysille, niin se on ihan niin kuin kauhea. Tuntuu, että joku laittaisi kylmän suihkun niskaan, että monessa asiassa, tai moni asia voi niin kuin saada vastauksen, jos tekee tämän testin. Eli tämä on tämmöinen kuin evermind.fi, eli evermind.fi, ja sitten täältä alkaa tämä erityisherkkä testi, niin voit tehdä kotona ja katsoa sitten, että ootko yksi meistä, vai mitä, Hanna? Joo, siinä on kyllä tosi paljon osuvia asioita tuossa testissä ja varmasti antaa kyllä vastauksia, jos yhtään kuulostaa nämä meidän jutustelut tutulta omaan korvaan. Tuossa Sirpa jo sanoi, että 20% on erityisherkkiä suomalaisista, niin siitä päästäänkin hyvin aasinsiltana meidän seuraavaan jaksoon siitä, että minkälaista erityisherkkänä on sitten täällä nykyyhteiskunnassa elää. Et kovin erityypillisille tämä kiireinen ja suorituskeskeinen yhteiskunta on rakennettu, niin millä tavalla me täällä sitten oikein pärjäillään? Yritetään antaa myös sulle jotain vinkkiä, että millä tavalla sä voisit yrittää vähän keventää myös sitä omaa erityisherkkyyden taakkaa täällä. Mutta jatketaan näistä seuraavassa jaksossa ja kiitos kun olit kuuntelemassa mukana.